Tervetuloa Jarppi. Tässä on me yrityssivut tulossa nettiin, kun tässä, mutta nyt ei vielä ole. Tässä vähän näytetään. Siinä näkyy mitä me tehdään. Aika hyvin isolla sitten näkyy missä me on. Ja puhelma on kaksi puhelinnumeroa ja sähköpostiosoite ja Facebookia. Ja... Sitten on kelloajat, ollaanko sulettu, eikö olla ja Ville ollaan voi. ollaan nyt tohon vielä viikko 14 laamme pois vielä ja Vi... sitten täällä vielä löytyy ei kuvaa pelkästään siinä on meidän mökiltä kuvia mun rakema jutussa mä en vielä lisää kuvia ne tulee vielä tässä vuoden aikana niin mä tarvitsen kuvaa tässä Hittinä sai vielä yhteen tiellä, mitä vielä haluaa. Tietää vielä, niitä, tälle voi vielä lisätä, mutta tälle lisää, ja tälle tää on tämmönen ja kotiisivu on nyt tämä Ei tässä tee näkeitä mitä me tehdään, tuossa on tuo herrottu, sitten täällä, että missä me ollaan ja missä päin ja mitä voi, no ja vei ja kello ajat, aukeat ja milloin like ollaan solettu ja ollaanko me ollaanko milloin omalla ja tällä ja tämmöinen sauna ja mä en tiedä, mutta tommonen juttu on siinä, mitä mä oon mennyt sinne ja Semmosta. Tiedän kivut melkein tulee, mutta en tiedä minun ne valmistuu tässä koo ja moi,